uutisista. Hyvää iltapäivää. Tšetšenian presidentti Aslan Mashhadov on uutistoimisto Interfaxin mukaan valmis kompromissiin sodan lopettamiseksi. Mashhadov on jo aiemmin sanonut haluansa ulkopuolisen välittäjän Tšetšenian kriisiin. Kaukasuksella vieraileva Etyjin puheenjohtaja Knut Vollebek on joutunut siirtämään tämänpäiväistä käyntiään Tšetšeniassa sumun vuoksi. Vollebek haluaisi tavata muun muassa presidentti Mashhadovin. Pääministeri Paavo Lipponen on keskustellut Tšetšeniasta puhelimitse Venäjän pääministeri Vladimir Putinin kanssa. Lipponen muun muassa korosti tarvetta löytää kriisiin poliittinen ratkaisu. Etelä-Koreassa on allekirjoitettu sopimus kahden kevytvesireaktorivoimalan rakentamisesta Pohjois-Koreaan. Pitkään odotettu sopimus vähentää lännen huolta Pohjois-Korean kyvystä tuottaa ydinaseisiin sopivaa plutoniumia vanhoissa ydinvoimaloissaan. Länsimaat, Etelä-Korea ja Japani sitoutuvat kustantamaan yli 26 miljardia markkaa maksavan hankkeen. Yhdysvallat ja Pohjois-Korea sopivat jo 5 vuotta sitten, että Pohjois-Korea jäädyttää epäilyttävät ydinhankkeensa. Täällä kotimaassa takavuosien nyrkkeilijäsuuruus Tarmo Uusivirta on kuollut. Uusivirran paras saavutus kehässä oli amatöörien keskisarjan Euroopan mestaruus vuonna 1979. Lisäksi hän oli kaksinkertainen MM-kisojen hopeamitalisti. Uusivirta on edelleen viimeisin suomalainen nyrkkeilyn arvokisavoittaja. Paidattomana hän otteli 25 kertaa. Niistä kertyi 18 voittoa, 4 tappiota ja 3 ratkaisematonta tuomiota. Uusivirta oli kuollessaan 42-vuotias. Posteissa on tänään joulun vilkkain päivä, sillä vielä tänään jätetyt joulutervehdykset menevät kotimaahan 2,50 markalla. Posti uskoo, että joulutervehdyksiä lähetetään saman verran kuin viime vuonna, eli ainakin 52 miljoonaa joulukorttia. Tänään niistä lähtee 20 miljoonaa. Kotimaan pakettien viimeinen postituspäivä on ylihuomenna perjantaina. Ja ilta on poutainen suuressa osassa maata. Lähinnä Itä-Lapissa ja etelärannikolla voi tulla lumikuuroja. Pakkanen on 6 ja 15 asteen välillä, Länsi- ja Pohjois-Lapissa 25 ja 35 asteen välillä. Huomenna aamulla sää jatkuu pääosin poutaisena. Etelärannikolla, Kaakkois-Suomessa ja Käsivarressa satelee lunta. Pakkanen pysyy suurin piirtein tämän päivän lukemissa. Korkein hallinto-oikeus katsoo, ettei hampurilaisravintoloiden anniskelulupia saa hylätä tai rajoittaa sillä perusteella, että paikka on tarkoitettu lasten ja nuorten käyttöön. Sosiaali- ja terveydenhuollon tuotevalvontakeskus on tyrmistynyt KH:n päätöksestä. Aiheesta tarkemmin iltapäivän ja illan uutislähetyksissä. Nyt näkemiin.